iltaa minun puolestani. Todellakin kun matkustaja- ja henkilöliikenne Suomeen keskeytetään, niin samalla lähtökohtana on se, että sallitaan aivan välttämätön työssäkäynti ja muu välttämätön asiointi. Ja luonnollisestikin halutaan huolehtia siitä, että tavara- ja rahtiliikenne pidetään mahdollisimman normaalina, jotta elinkeino, toiminnat ja huoltovarmuus pysyvät korkealla tasolla. Nämä rajoitukset johtavat moniin käytännöllisiin haasteisiin. Keskustelin eilen Pohjoismaiden ministerikollegojen kanssa ja sieltä Tanskan ja Norjan liikenneministerit totesivat, että äärimmäisen kimurantti haaste on saada ulkomailla olevat oman maan kansalaiset Suomeen tai siis kotimaahan siinä tilanteessa, missä liikkumisen rajoituksia on ympäri Eurooppaa ja jopa ympäri maailmaa. Ja tässä haluaisin myöskin korostaa sitä, että kun olemme kehottaneet erittäin voimakkaasti suomalaisia matkailijoita palaamaan kotiin, niin tämä tarkoittaa juuri heitä, jotka ovat väliaikaisesti matkalla jossakin. Ne, jotka oleskelevat pysyvästi muualla, esimerkiksi Floridassa tai aurinkorannikolla, niin heidän on nyt aika päättää se, että jääkö sinne sikäläisen terveydenhuoltojärjestelmän piiriin vai lähteekö välittömästi takaisin. Mutta heille mitään tällaista pakkoa tai velvollisuutta palata ei sinällään ole. Finnair jatkaa lentojaan, mutta supistaa tarjontaansa hallitusten niin, että saadaan hoidettua kotiuttamisia samalla. Ja vastaavasti tietenkin muiden maiden kotiutuslennot ovat sallittuja myöskin sitten Suomen puolella, samoin tietenkin rahtiliikenne. Ja tietenkin on erityislentoja, kuten valtion ilmailu, etsintä, pelastuspalvelu, jotka jatkuvat entisellään. Rautatieliikenteen osalta rajoitteet ovat johtaneet siihen, että VR ja RZD ovat sopineet, että matkustajaliikenne keskeytetään Suomen ja Venäjän välillä. Tietojeni mukaan viimeinen Tolstoi-juna on tässä kohdakkoin lähdössä. Ja sitten viimeiset Allegri-junat Helsinki ja Pietarin välillä lähtevät huomenna. Jälleen kerran tavara- ja rahtiliikenne pyritään pitämään mahdollisimman normaalina. Meriliikenne on keskeytynyt, mutta myöskin liikennöidään Suomen satamiin välttämätöntä työmatkaliikennettä sekä tietenkin tavaraa ja rahtia. Tieliikenteessä on oletettavaa, että Venäjän federaation FSB ja Suomen rajavartiosto antavat kansalaisten palata kotimaahansa. Tässäkin jälleen haasteena saada sitten omalla autolla liikkeellä olevat ihmiset tietoisiksi tilanteesta. Yritämme tiedottaa parhaamme mukaan. On selvää, että nämä matkustamisen rajoitukset aiheuttavat suomalaiselle kuljetuselinkeinolle merkittäviä tappioita ja meidän täytyy pohtia sitä, että millä tavalla voimme auttaa varustamoita, voimme auttaa Finnairia, voimme auttaa henkilökuljetusyrityksiä aivan takseihin saakka selviytymään näistä haasteista, kuten tietenkin muutenkin kaikkia suomalaisia. Mutta olen varma siitä, että yhdessä tästä tilanteesta selvitään, kaikki pääsevät takaisin kotiin ja tavarat löytyvät myöskin tiensä kauppoihin. Kiitoksia ministereille. Eduskunnan aikataulujen mukaan meillä on vähän kireä tilanne, mutta otetaan muutamia kysymyksiä. Aloitetaan pyytämisjärjestö STT. Annina Luotonen STT:stä. Se, että hallitus antoi valmiuslain käyttöönottoasetuksen kiireellisenä nimenomaan lääkkeiden osalta, niin tarkoittaako se sitä, että hallitus on huolissaan lääkkeiden riittävyydestä? Kiitos. Ministeri Pekonen on varmasti paras henkilö vastaamaan tähän kokonaisuuteen. Joo, tällä hetkellä lääkkeitä on meillä varastoissa hyvin. Siitä ei ole ongelmaa, mutta meidän lääkkeitä ja hoitotarvikkeita koskeva sääntely on tiukkaa ja sen takia lääkkeiden saatavuuden turvaamiseksi on nyt välttämätöntä ottaa käyttöön lääkkeiden jakelussa erilaiset rajoittavat toimenpiteet, jotta näiden lääkevalmisteiden riittävyys niitä tarvitseville voidaan taata ja myöskin lääkevalmisteita voidaan kohdentaa niitä eniten tarvitseville. Ja sen takia sosiaali- ja terveysministeriössä on tehty tällainen arvio siitä, että olisi hyvä, että tällä päätöksellä me voisimme määrätä esimerkiksi myyntirajoituksista apteekeissa
sekä myöskin määrätä rajoituksia erien toimittamiseen lääketukuista. Ja lisäksi tämä koskee hoitotarvikkeita ja suojavarusteita, joiden osalta voi olla tarpeen sääntää näistä myyntirajoitteista. Mutta haluan korostaa, että tällä hetkellä lääkkeitä on Suomessa hyvin. Voisinko vielä pyytää selventämään, tätä asiaa on huolellisesti käyty läpi, selventämään sitä, että meillä on Suomessa hyvät varastot niin lääkkeistä kuin tarvikkeista, mutta eikö ole niin, että moni muu maa haluaisi varmasti näihin varastoihin päästä käsiksi ja nyt pyrimme turvaamaan sen, että meillä on itsellämme nämä varmuusvarastot käytössä. Jos vielä tähän selvennyksen. Niin, arvoisa pääministeri, tosiaan meillä on nämä hyvät velvoitevarastot täällä Suomessa ja pidämme myöskin tärkeänä sitä, että voimme tässä jatkossa arvioida sitä, että onko tarpeen tehdä myöskin rajoittamista lääkkeiden ja hoitotarvikkeiden pois viemiseksi maasta. Kiitoksia. MTV-uutiset. Kari Pyrynen, MTV-uutiset. Tämä pykälä 3, tämä poikkeusolojen määritelmä, niin millä perusteella nyt tämä kohta 3 tässä otettu voimaan? Tai siis miksi tätä nyt aiotaan soveltaa ja miten taloudella perusteisiin kohdistuvat suuret uhat? Voitteko vähän avata sitä, että mitä tämä tarkoittaa ja miten tämä kaikki ymmärtää tällaisen tartuntataudin leviämisen, mutta miksi tarvitaan valmiuslakia tämän kohdan 3 mukaan ja mitä tämä valmiuslaki todellisuudessa sitten voi tässä tilanteessa auttaa, kun me tiedetään, että yrityksiä on pakko. Toivottavasti pystymme selventämään tätä. Me olemme todenneet poikkeusolot kahden kohdan nojalla. Ensimmäinen liittyy tähän talouteen, ihmisten toimeentulon turvaamiseen, ja toinen liittyy siihen, että meillä on käsissämme tämä vakava tartuntatauti, joka on laajalle levinnyt. Eli poikkeusolot on näiden kahden säännöksen mukaan, näiden kahden kohdan mukaan todettu. Tänään, kun me olemme antaneet nämä käyttöönottoasetukset, niin näissä ei vielä ole sellaisia kohtia mukana, joilla näihin tähän perusteeseen nojataan, mutta on mahdollista, että me joudumme näitäkin käyttöönottoasetuksia antamaan. On aivan selvää se, että me elämme paitsi taudin osalta, niin myös taloudellisesti poikkeuksellisessa tilanteessa. Meidän taloutemme, niin reaalitalous kuin myös valtiovarainministerin, elinkeinoministerin, työministerin kanssa tämän kokonaisuuden osalta oman tiedotustilaisuutensa, jossa käydään tätä kokonaisuutta läpi. Mutta on aivan selvää se, että me elämme paitsi taudin osalta, niin myös taloudellisesti täysin poikkeuksellisia aikoja. Valitettavasti me voidaan siis minä sanon, että me olemme todenneet poikkeusolot kahden kohdan osalta, mutta me emme ole antaneet tänään käyttöönottoasetuksia valmiuslaissa näihin liittyen. Jos tarve tulee, niin näin tulemme kyllä menettelemään, mutta tänään, mitä eduskunnalle olemme toimittaneet, niin näissä ei ole näitä kohtia. Vielä ei ole ollut tarve, mutta on mahdollista, että tällainen tarve nopeastikin tulee. Otetaan tähän yhteyteen WhatsAppista yksi kysymys, jo olemme jälleen ottaneet sieltä myös kysymyksiä. Soili Semkinä Kauppalehdestä kysyy, miten hallitus turvaa maksuvaikeuksiin ajautuvien yritysten tilanteen, entä elinkeinonharjoittajat ja palvelualan yritykset kassavirtoineen? Kiitoksia. Hallitus on eilen antanut ja täällä tässä salissa kertonut tästä ensiavusta liittyen erityisesti yritysten rahoitukseen, tästä miljardien paketista, mutta on aivan selvää, että tämä on vasta ensimmäinen kriisipaketti. Meidän yrityksemme ovat ajautumassa erittäin isoihin ongelmiin
niin maksuvalmiuden osalta kuin muutenkin. Ja me olemme eilen kokoontuneet illalla työmarkkinajärjestöjen Suomen yrittäjien kanssa keskustelemaan tästä tilanteesta. Ja itse totta kai toivon näin, että tällä porukalla saamme nopeasti sovittua myös niistä keinoista, jolla voimme laajasti auttaa suomalaisia yrityksiä ja varmistaa sen, että tässä maassa on työpaikkoja tämän kriisin jälkeenkin. Me olemme myös kiinnittäneet huomiota siihen, että yksinyrittäjät, freelancerit, ammattiharjoittajat ovat nyt ajautuneet isoihin ongelmiin johtuen siitä, että heidän kauppansa on monilta osin tyrehtynyt ja kuitenkaan nämä kulut eivät ole samassa suhteessa tyrehtyneet. Eli ihmiset ovat kyllä monenlaisissa vaikeuksissa tällä hetkellä. Pyytämisjärjestyksessä Helsingin Sanomat. Teemu Muhonen Helsingin Sanomista. Nyt kun voimaan on tulossa ihmisten liikkumista ja kokoontumista rajoittavia määräyksiä, niin keskustelua on jo herättänyt, että tulevatko kaikki suomalaiset niitä noudattamaan, niin voitteko avata, että miten näitä määräyksiä aiotaan valvoa ja millaisia rangaistuksia mahdollisesti kansalainen voi saada niiden rikkomisesta? Voin todeta tähän liittyen, ymmärrän, että tämä juridisesti on kompleksinen asia. Meillä on jo nykyisen käytössä olevan lainsäädännön nojalla mahdollista esimerkiksi rajoittaa ihmisten kokoontumista yli 10 henkilön ryhmiin. Ja tämä on käytössä olevan lainsäädännön nojalla mahdollista tehdä. Me myös olemme eilisissä linjauksissa linjanneet, että voi olla, että joudumme myös rajoittamaan ihmisten liikkumista Suomessa, mutta tässä kohtaa emme ole vielä tähän käyttöönottoasetukseen tätä 118 pykälää liikkumisen ja oleskelun rajoittamista ottaneet. On mahdollista, että tähänkin joudutaan menemään ja siitä sitten käyttöönottoasetus eduskunnalle annetaan, jos siihen tarve tulee. Tämä oli jo meidän linjauksissa eilen, jotka päätimme, mutta vielä toimenpiteenä tällä hetkellä siihen ei ole ollut tarvetta, mutta on mahdollista, että sekin tarve tulee. Ja sitten tämä 118 pykälä otetaan käyttöön ja annetaan käyttöönottoasetuksena eduskunnalle, mutta nykyisenkin voimassa olevan käytössä olevan lainsäädännön nojalla meidän on mahdollista yli 10 henkilön ryhmien osalta tätä kokoontumista rajoittaa. Varmasti siihen, miten tätä kokonaisuutta valvotaan, mehän myös vahvasti suosittelemme ihmisille omassa elämässänsä toimimaan niin, että ei esimerkiksi riskiryhmään kuuluva aseta itseänsä vaaraan, eli on kotona, asioi vain välttämättömissä tarpeissa, välttää kontaktia muihin ihmisiin, puhutaan yli 70-vuotiaista ja perussairaista, ja tämä on myös ihmisten oman toiminnan varassa. Ja kyllä itse haluaisin ajatella näin, että ihmiset näitä rajoituksia itseänsä suojellakseen noudattavat. Jos he eivät noudata, niin sitten tietenkin valtioneuvoston harkintaan tulee se, tarvitaanko vielä kovempaa puuttumista ihmisten perusoikeuksiin. Mutta tämä on totta kai ison kynnyksen yli myös tässä vaiheessa, vaikka olemme jo poikkeusolot todenneet. Ja haluaisin ajatella näin, että ihmiset itse myös näitä suosituksia noudattavat ja suojaavat itseänsä. Ministeri Ohisalo. No, kiitos pääministeri. Ei ole paljon lisättävää tähän, että todella se, että meillä on nyt työkalupakki ja sieltä ei vielä kaikkia työkaluja ole suinkaan käytössä. Palaamme niihin sitä mukaan, kun seuraamme, kuinka tämä tautitilanne kehittyy. Ja tervetuloa täältä hallituksen tiedotustilaisuudesta takaisin tänne Ylen erikoislähetyksen pariin. Pieni tiivistys vielä, mitä tulee tapahtumaan. Eli TV1:llä tämä lähetys päättyy noin 5 minuutin päästä, eli 16.40, mutta me jatkamme Radio Suomen puolella ja Yle Areenassa tätä keskustelua vielä senkin jälkeen. Eli meillä on nyt TV1:n puolella noin 5 minuuttia aikaa. Sen jälkeen jatketaan vielä Yle Areenassa ja Radio Suomessa. Tervetuloa
Kyseessä on tietysti, niin kuin jo valtioneuvosto ja tasavallan presidentti ovat todenneet, niin poikkeustilanne. Toisaalta Rajavartiolaitos on valmiusorganisaatio, joka on näitä suunnitelmia jo vuosia tehnyt. Ja nyt me aloitamme sitten näiden suunnitelmien mukaan sisärajavalvonnan ja itärajan ulkorajaliikenteen rajoittamisen. Ja sellainen tieto tuli juuri, että meillä on myös TVn puolella saatiin noin 5 minuuttia lisäaikaa, eli 16.45 päätämme sitten TV1 puolella tämän lähetyksen.